Ja hei, seuraavaksi mä haluan kutsua lavalle Anna-Leena Hakolan. Anna-Leena tulee puhumaan siitä, että miten Hakolasta tuli Hakola. Mutta samalla tavalla, kun mä oon esittänyt muillekin kysymyksiä, tervetuloa Anna-Leena. Kiitos. Niin semmonen, sanotaan usein, että muutos tapahtuu ja muutokselle tulee voimaa siitä, että se on joku kriisitilanne tai on niinku suuri visio. Niin mites allekirjoitat sen väittämän? Allekirjoitan kyllä ihan täysin ja tuossa sitä mietinkin, niin meidän tapauksessa oikeastaan niinku tapahtui molemmat. Että oli sekä kriisi, mutta sitten mulla oli aika iso visio myös siitä, mitä lähdetään tekemään. Ja tästä sä eks niin tänään kerrot meille? Kyllä. Ole hyvä. Kiitos. Joo, moi vaan kaikki. Eli mun nimi on Anna-Leena Hakola. Mä oon Hakola-huonekalusta ja mä oon Hakolan nykyinen toimitusjohtaja ja myös vastaava luova johtaja ja myös yrittäjä. Mä oon koulutukseltani muotoilija ja mulla oikeastaan niin kuin henkilökohtaisena missiona on Suomessa niin kuin muotoilun arvostuksen lisääminen. Et mun mielestä se ei ole tällä hetkellä tarpeeksi arvostettua ja sitten myös se, että muotoilun kentällä tehtäisiin enemmän yhteistyötä, erityisesti niin kuin yritysten kesken, niin sen takia ihan mahtavaa olla tänään täällä jakamassa meidän miten me ollaan asioita tehty, että jos joku niistä vaikka sit oppisi jotain. Mut mennään itse esitykseen, eli mä kerron teille tänään, että miten tällaista niinku perinteikäästä huonekaluyrityksestä muotoiltiin tällainen nykyajan kuluttajan toiveita vastaava design-yritys. Ja hetkinen, pikku hetki. Joo, eli meidän tarina alkaa tuolta 60-luvulta, kun mun paappani Eero myi lehmät navetasta ja rupesi mun isoäitini kanssa tekemään. Mitäs tää temppuilee nyt ihan miten sattuu tämä? No niin, eli monen muun jurvalaisen tapaan mun paappa siis perusti huonekalufirman 60-luvulla Jurvassa ja mikä erotti mun paapan sit tavallaan muista jurvalaisista sen aikaisista huonekaluyrittäjistä oli se, että mun paapalla oli heti sellainen niinku visio ja näkemys siitä, että hän halusi hyödyntää myös niinku muotoilua tässä ja lähti jo 60-luvulla tuonne Kööpenhaminan huonekalumessuille inspiroitumaan, mikä oli siihen aikaan tosi erikoista. Ja paappa kiersi ympäri Suomen tällaisella koppiautolla myyden näitä huonekaluja ovelta ovelle, mihin me ollaan tavallaan nyt vähän sitten palattu samaan ajatukseen. Mun isä sitten jatkoi paapan jalanjäljissä ja parhaimmillaan meillä on ollut 70 työntekijää siellä tehtaalla ja se oli meidän perheelle sellainen elämäntapa tämä huonekaluyrittäjyys, että tuossa kuvassa me ollaan mun siskon kanssa meidän tehtaalla, missä me vietettiin tosi paljon aikaa muun muassa koulun jälkeen usein mentiin sinne vanuvarastolle leikkimään sitten vuodet vieri ja mulla ei ollut siinä vaiheessa lapsena ja nuorena vielä mitään ajatusta, että mä lähtisin jossain vaiheessa Hakolaa jatkamaan, eikä meidän perheeskään sitä toivottu, kun tilanne oli aika toivoton tämän koko niin kuin suomalaisen huonekalutuotannon säilymisen suhteen. Ja vuonna 2013 tilanne oli se, että mun isä oli lopettamassa koko firmaa, ei ollut mitään näkymiä ja hän oli kertakaikkiaan sitä mieltä, että tässä ei enää kannata jatkaa. Meillä oli silloin 4 työntekijää, oma tuotanto siellä Jurvassa ja liikevaihto oli 470 000
ja jälleenmyyjänä meillä oli Antti Lakoodin ykkönen. Ja silloin tämä olisi ollut myös meidän kohtalo, eli tässä on kuva muutamalta jurvalaiselta huonekalutehtaalta, eli aika surulliselta näyttää, eli tämä olisi ollut myös meidän kohtalo, jos mä en olisi sitten alkanut kyseenalaistamaan ja kyselemään isältä, että miksi asioita tehdään tietyllä tavalla, että miksei niitä voisi tehdä eri lailla. Ja mä olin valmistumassa silloin muotoilijaksi ja kävin sivuaineena tällaisen IDBM, International Design Business Management -koulutusohjelman, missä sisäistin nämä design-ajattelun periaatteet ja opin hyvin vahvasti kyseenalaistamaan kaikkea, että miksei asioita voisi tehdä vähän eri lailla, mutta paremmin. Ja päätettiin sitten isän kanssa yhdessä, että yritetään vielä kerran ja tehdään niin kuin ihan täysin kaikki uusiksi. Ja nyt mä käyn tässä läpi, että mitä kaikkea me tehtiin. Ja ehkä niin kuin tärkeimpänä asiana oli se, että mä raahasin mun isäni ja paapan tonne jurvalaiselle pellolle ja tavallaan kirjoitin sen meidän mahtavan tarinan ensimmäistä kertaa paperille, mikä oli aina siellä ollut olemassa, mutta sitä ei ollut ikinä puettu sanoiksi. Ja me kaikki kolme opeteltiin heittämään se pohjalainen vaatimattomuus nurkkaan ja olemaan ylpeä siitä, mitä me osataan. Mä näytän nyt lyhyen videon tähän liittyen. Meidän perheessä on aina tehty huonekaluja, tai ainakin niin kauan kuin minä muistan. Minulle tämä tuoksu, sekoitus sahanpurua, nahkaa ja liimaa, on maailman turvallisin tuoksu. Se tuo mieleeni lapsuuteni, kun teimme paapan kanssa tässä verstaassa puista leikkihevosta. Tai kun koulun jälkeen ryntäsin tänne tehtaalle vanuvarastoon leikkimään ja rakentamaan majoja. Viimeiset vuodet huonekalualalla Suomessa ovat olleet synkkiä. Työvoima on kallista ja kilpailu tuontihuonekalujen myötä kiristynyt. Yhä useampi huonekaluyritys Pohjanmaalla onkin joutunut laittamaan lapun luukulle. Vuosi sitten me pohdimme samaa. Kun sitten kerroin paapalle lähteväni jatkamaan hänen yli 50 vuotta sitten aloittamaa työtä, en ollut varma, ymmärsikö hän täysin, mistä on kyse. Paappa on nimittäin ollut sairaana pitkään. Hetken päästä näin hänen kuitenkin pyyhkivän kyyneleen silmäkulmastaan. Kyllä hän taitaa ymmärtää. Yhdessä isäni, taitavien pohjanmaalaisten puuseppien sekä Suomen lahjakkaimpien nuorten muotoilijoiden kanssa olemme päättäneet jatkaa Pohjanmaalla sitä työtä, jonka paappa aloitti navetassaan yli 50 vuotta sitten. Emme aio luovuttaa haastavinakaan aikoina, vaan otamme ylpeinä paikkamme laadukkaan puuseppäperinteen uudistajina ja jatkajina. Joo, eli siinä näitte yhden esimerkin siitä, mitä me siinä valtavassa uudistustyössä sitten tehtiin. Tämä on 6 vuotta vanha video ja edelleen on kyllä tästä ylpeä. Ja se, että kun me lähdettiin tekemään tätä uudistusta, niin me tehtiin tämä täysin itse. Ei käyttäisi mitään toimistoa ja se on myös yksi, minkä takia siitä tuli niin hyvä ja aito, että me käytettiin. Mulla oli valtavat verkostot tuolta Taikista, niin siellä oli aina joku osaava ystävä, joka sitten auttoi siinä, mitä mä en itse osannut. No sitten suurimpana asiana, mikä siinä uudistustyössä meitä ohjasi, oli platform, eli www.hakola.fi, eli tämä verkkokauppa. Alusta, mikä ohjasi sitä koko meidän uudistustyötä. Että se oli meille ihan selvää, että meidän on
jotta me voidaan se kotimainen tuotanto säilyttää, mikä meille oli tosi tärkeää, niin meille oli tärkeää, että me pystytään myymään tuotteet suoraan kuluttajalle ilman välikäsiä, niin tämä verkkokauppa ohjasi sitä kaikkea tekemistä. Eli se pakotti meidät uudistamaan meidän koko malliston, ja meillä oli aiemmin kymmeniä sohvamalleja, ja kaikista sai kymmeniä erilaisia kokoonpanoja ja jalkavaihtoehtoja ja satoja kangasvaihtoehtoja, niin se pakotti meidät siihen, että meillä oli vain muutama hyvä sohvamalli, missä oli vain maks 2 kangasvaihtoehtoa ja muutama värivaihtoehto. Ja tietysti me uusittiin ihan koko mallisto siinä samalla. Mutta verkkokauppa ohjasi sitä, että ikään kuin pakotti meidät tekemään sen kaiken uusiksi, visuaalista ilmettä myöden ja kuvia myöden. Mulla oli ihan mahtava etu siitä, että mä olin juuri valmistumassa sieltä Taikista, ja mulla oli ihan, mä sain ihan mielettömän hyvää oppia sieltä tähän mallistoajatteluun liittyen, minkä mä haluan kyllä jakaa teille kaikille. Tämä on ihan niin kuin valtavan tärkeää, että kun sitä mallistoa rakennetaan, niin mietitään, että sitä voi miettiä vähän niin kuin omaa vaatekaappia, että siellä on ne basic-vaatteet, mitä sä käytät siellä arjes. Sitten siellä on tuossa välillä noin niin kuin seasonal, eli nämä kausi, että siellä on kesävaatteet ja syysvaatteet. Ja sitten siellä on tuolla pyramiidin huipus on ne vaatteet, millä sä lähdet sit sinne juhliin, sellaiset niin kuin glittermekot ja muut, millä sä saat huomioon. Niin se sama ajattelumalli pätee tähän mallistoon ihan täysin. Ja tätä me ollaan noudatettu ihan koko ajan. Eli meidän nämä niin kuin vau-tuotteet on Hanna Anosen cocktailvalaisin ja Joanna Laajiston popotuoli, mitä ei ole ajateltu, että ne olisi välttämättä niin kaupallisia, mutta ne on niitä, jotka herättää sen asiakkaiden mielenkiinnon. Ja niille me päästään tuonne medioihin. Sitten mikä oli tosi oleellinen tässä meidän uudistuksessa, niin me luotettiin näihin ihan mahtaviin suomalaisiin nuoriin muotoilijoihin, joita mun mielestä ei tarpeeksi hyödynnetä, niin me ollaan otettu ihan linjaksi, että me käytetään vaan suomalaisia muotoilijoita. Tässä on esimerkki meidän projektimyyntimalliston laatikosta. En ala puhumaan meidän projektimyynnistä sen enempää, mutta halusin ottaa tähän esimerkin siitä, että kuinka tärkeää se muotoilu on ja se, että meillä se ei todellakaan ulotu pelkästään niihin tuotteisiin, vaan meillä ihan kaikki, mikä meistä näkyy ulospäin, on muotoiltu. Ja siihen panostetaan, että yksikään asia, mikä meistä näkyy ulospäin, niin ei jätetä muotoilematta. Ja sitten siinä uudistuksessa, mikä me tehtiin, niin me mietittiin tosi tarkasti, että kuka se meidän asiakas oikeasti on, mikä se meidän kohderyhmä on, kelle me halutaan puhua ja missä tämä meidän asiakas, mistä me tämä meidän asiakas löydetään. Me käyttiin tosi paljon aikaa siihen, että me mietittiin, tiedostettiin, että kuka se meidän asiakas on ja että me ei lähdetä puhumaan ihan kaikille, vaan että me puhutaan vaan tälle meidän tiedostavalle, designista kiinnostuneelle kohderyhmälle, joka viettää tosi paljon aikaa somessa, ja sen takia me otettiin ihan alusta alkaen niin some meidän päämarkkinointikanavaksi, ja meillä onkin tällä hetkellä yli 30 000 seuraajaa tuolla Instagramissa. Sitten tällainen kysymys, eli miksi meidän asiakkaat valitsee juuri meidät? Ja tämä on sellainen kysymys, mikä mun mielestä joka ikisen firman pitäisi kysyä itseltään ja nimenomaan miettiä tässä, että tätä niin kuin why, että mikä on se uniikki erottautumistekijä, minkä takia asiakkaat valitsee just teidät. Ja mä käyn nyt läpi tässä, että minkä takia meidät valitaan. Ja kaikki lähtee siitä, että me ollaan määritelty meidän olemassaolon syy
Purpose, miksi tätä nyt kukakin haluaa sanoa, niin hyvin tarkasti ja toimivasti. Ja tämä lause itse asiassa hyödyttää meitä ihan joka päivä meidän niin kuin jokapäiväisessä työssä. Eli Hakola on vaaleanpunaista kapinointia vastuullisemman huomisen ja ihanamman kodin puolesta. Ja tästä vaaleanpunainen kapinointi tarkoittaa sitä, että me halutaan aina tehdä asiat vähän niin kuin haastaen ja vähän eri lailla ja aina vähän paremmin. Ja se on sen takia vaaleanpunaista kapinointia, että sitä ei tehdä mitenkään hampaa tirves, vaan se on sellaista ilosta ja ihanaa. Ja sitten tämä vastuullisempi huominen, niin siihen liittyy tämä pohjalaisen puuseppäperinteen säilyttäminen ja vastuu ympäristöstä ja vastuu myös meidän työntekijöistä. Ja ihanampi koti on tietysti tosi tärkeä siinä, että me halutaan täällä viedä tätä muotoilun riemua kaikkiin koteihin ja tehdä niistä ihanampia. Ja sitten syy numero 2 valita meidät on, että Hakola henkilöityy hyvin vahvasti muhun ja mun isään. Ja me ollaan sitä lähdetty rakentamaan ihan niin kuin tarkoituksella. Se on erityisesti tuolla verkkokaupassa tosi tärkeä, että sen niin kuin luottamuksen saavuttamisen kannalta. Sitten luova johtaminen, mistä mä voisin puhua vaikka koko päivän sen tärkeydestä ja siitä, kuinka usein se unohtuu se asia, että kuinka tärkeää on, että varsinkin tällaisen design-alan yrityksestä siellä on yksi ihminen, jolla on se visio ja näkemys ja jonka kautta kaikki ulospäin näkyvä menee. Tässä on esimerkkinä kuva meidän myymälästä ja kuva meidän Insta-fiidistä. Ja ei ole mitenkään sattumaa, että ne näyttää ihan samalta. Et se, että kaikki mikä meistä näkyy ulospäin, niin menee luovan johtajan kautta, niin se on ihan äärimmäisen tärkeää. Syy numero 3, meidän ihmiset ja meidän se niin kuin kulttuuri ja se, kuinka, niin kuin, koska mehän ei mun isän kanssa kaksin olla yhtään mitään, vaan meidän ihmiset tekee tämän koko yrityksen. Ja me ollaan onnistuttu löytämään todella sitoutunutta porukkaa, jotka kokee tämän työn merkitykselliseksi. Ja se kyllä näkyy heidän työssään joka päivä. Ja myös se, että me ei mikromanageerata, vaan me luotetaan ihmisiin ja heidän osaamiseen. Sitten minulla oli pakko nostaa tähän yksi esimerkki meidän viime kevään Ystävät-mallisto-kampanjasta, mikä osoittaa sen, miten tärkeää on myös, että yrityksen arvot on hyvin määritelty ja miten niin kuin, se on esimerkki siitä, miten me eletään niitä meidän arvoja todeksi. Eli viime keväänä, kun tämä koronakriisi iski, niin me ei jääty tulemaan makaamaan, vaan hyvin nopeasti muutamassa viikossa ideoitiin tällainen kampanja, missä me avattiin meidän verkkokauppa ilmaiseksi myyntikanavaksi sellaisille design-yrityksille, joilla ei ollut niin toimivaa myyntikanavaa ja verkkokauppaa. Ja tästä saatiin ihan valtavasti huomiota ja tämä onnistui kyllä yli odotusten tämä kampanja. Design-kaveria ei jätetä. Sitten missä me ollaan tällä hetkellä 2021, niin edelleen meidän kaikki tuotteet tehdään Jurvassa käsityönä. Tällä hetkellä meillä on 2 omaa tehdasta siellä ja koko ajan rekrytoidaan lisää porukkaa. Me myydään yli 90% meidän tuotteista suoraan kuluttajalle. Meillä on yksi jälleenmyyjä ja se on Stockmann. Meillä on lähes 40 työntekijää ja meidän liikevaihto on noussut sieltä alle 1,5 miljoonasta, mitä se oli 2013, niin tuonne 6,3 miljoonaa ja nousee koko aika. Meillä on oma myymälä tuossa Helsingissä Annankadulla. Ja nyt meillä onkin visiona olla yksi maailman vastuullisimpia ja reiluimpia design-brändejä. Ja jatkossa ja tulevina vuosina myös mietimme tätä kansainvälistymistä. Tähän loppuun mä otin meidän arvolupauksen, mikä tavallaan kiteyttää tämän kaiken, mitä me tehdään. Me pyritään aina tekemään vähän paremmin kuin
odottavat. Et on kyse sitten reklamaation hoidosta tai mistä tahansa, niin me aina pyritään odottamaan ne, ylittämään ne odotukset. Kiitos paljon. Tässä on loppukevennyksenä oli kuva mun omista lapsista, jotka leikkii tuolla vanuvarastolla, missä mä itse leikin silloin pienenä. Kiitos. Kiitos Anna-Leena sulle. Jää hetkeksi tosiaan, koska täällä on niin kuin muutama kysymys tullut ja toisaalta sitten taas niin kehuja siitä, että mitä sä oot tehnyt, niin täällä lähetellään kommenttia, että upeaa Anna-Leena ja vaikuttavaa työtä. Kun sä nyt näistä puhujista edustat sellaista organisaatiota, jossa on se niin kuin tehtaan puolikin, niin täällä on sellainen kysymys Mikolta, että millaisia ajatuksia herää koskien niitä organisaatioita, joissa on sekä tuotantotyöntekijöitä ja asiantuntijatyöntekijöitä? Miten kehittää ja rakentaa tulevaisuutta huomioiden välillä hyvinkin erilaiset odotukset, toimenkuvat ja valmiudet? Joo, toi on meilläkin niin kuin haaste. Ja nyt kun tehtiin meidän brändityötä ja meillä tuli tämä vaaleanpunainen kapina, mihin jotenkin meidän niin kuin Helsingin porukka heti lähti innoissaan mukaan ja niin kuin, siihen on niin kuin helppo samaistua, niin nyt lähdetään myös jalkauttamaan sitä tuonne niin kuin tehtaan porukalle. Mutta se on välillä kyllä haastavaa, kun on niin, kuin niin eri ääripäistä ihmisiä, mutta on myös tosi tärkeää, että kaikille tulee sellainen tunne, että tässä puhalletaan yhteen hiileen ja tehdään niin kuin saman asian eteen töitä. Mä sanoisin, että siinäkin niin kuin se tavallaan hyvin määritelty niin kuin merkitys ja visio ja arvot ja sit niitten niin kuin, jalkauttaminen niin kuin sekä sinne tuotannon puolelle että toimihenkilöille, niin on tosi tärkeää, että kaikki otetaan mukaan. Ja kuulostaa siltä, että on tärkeää myös, että niin kuin oikeasti pysyä siinä lupauksessa, joka on annettu. Että se ei ole tosissaan mitään höttöä, vaan kyllä, se lähtee niinpä, sieltä ytimestä. Täällä on taas rohkeasti omanlaista kehuja, tulee lisääkin. Toisaalta kysytään just, että miten henkilökunta suhtautui näin isoon muutokseen. Niin sitähän sä ehkä jo tuossa vähän vastasitkin, joten sitten voit ehkä jollain tavoin kutoa nämä vastaukset yhteenkin, jos haluat kertoa, että miltä Hakola näyttää vuonna 2030. Vastaanko mä ensin siihen, että miten henkilökunta, miten niin kuin meidän porukka tähän niin, uudistukseen silloin? Kaikkeen, eli isoon muutokseen on tämä kysymys. Niin. No siis tuolla Jurvassahan ollaan hirveän ylpeitä meistä niin kuin ylipäätänsä ja kyllä tietysti alkuun niin kuin siellä tuotannossa, no eihän siellä montaa ihmistä silloin ollut, mutta kyllä siellä varmaan vähän niin kuin ihmeteltiin tätä, että ihan kaikki menee uusiksi ja miten niin kuin yhtäkkiä karsitaan, niin kuin, että meillä oli satoja kankaita, niin yhtäkkiä onkin vain yksi, että vähän ehkä sellaista niin kuin pelkoa siitä, että mitä mahtaa käydä, että onnistuuko tämä, mutta sitten kun tässä vuosien varrella niitä onnistumisia on tullut niin paljon, niin ei sitä epäilyä enää sitten ole niin paljon. Joten sitoutuminen ajatelee aasinsiltana sitä, että mitä haluat kertoa, miltä näytätte vuonna 2030, niin selvästi sitoutumista on. Joo, toi onkin niin kuin vaikea kysymys, että 2030, että me ollaan kasvettu niin nopeata, että haluaisi pysyä niin kuin myös aika pienenä yrityksenä, että ei ole halua kasvaa sellaiseksi kasvottomaksi isoksi. Et se ei ole kuitenkaan niin kuin ollut ikinä pelkästään se raha, mikä meitä siinä ajaa, vaan se on enemmän se niin kuin intohimo siihen tekemiseen ja sen niin kuin pohjalaisen puuseppäperinteen säilyttäminen ja se, että ei ehkä haluta kasvaa miksikään niin kuin valtavaksi, kasvottomaksi yritykseksi, mutta että varmasti jotenkin pystytään ratkaisemaan se kansainvälistyminen ja se, että miten me pystytään edelleen tekemään sitä niin kuin lokaalisti. Tuo lokaalius on meille tai vastuullisuus niin tärkeä asia, että miten me pystytään ratkaisemaan se logistiikan aiheuttamat ongelmat sitten siinä, mutta mulla on siitä jotenkin luottavainen olo, että se,
se ratkeaa, kun on ratketakseen. Plus, että tulevaisuudethan luodaan, että sitä päivä kerrallaan eteenpäin. Niin. Kiitos Anna-Leena sulle tosi paljon Hakolan tarinan kertomisesta. Kiitos, että sain tulla. Kiitos.